Taas on putsattu aivoja Pafoksella ystävä Esa Saarisen seminaarissa. Minusta aivan mieletön johtamiskoulu ajattelun parantamiseen, reflektointiin. Enemmänkin voi saada. Itselle kolahti heti ekana päivänä ajatus ajattelusta. Siis se, että tunnistaa, että nyt mulla on tämmöinen ajatus, mutta voin vaihtaa sen parempaan, ehkä enemmän periferiassa olevaan. Helposti ollaan kaikki kiinni tällaisessa systeemi ykkösen tutussa automaattiohjauksessa, jolloin voi jäädä jotain suurtakin huomaamatta. Mutta lisäksi voi ajatella reflektoimalla systeemi kakkosen tyyliin, jossa pohditaan, mikä on entistäkin tärkeämpää juuri nyt. Kun ihmistä ja hänen ajatteluaan kunnioitetaan aidosti, voi syntyä maaginen noste, strateginen läpimurto. Porukkasi voi tehdä jotain aivan hämmästyttävää. Pois ystävä Excel-johtamisesta ja siirrytään inhimillisen ajattelun kukoistavaan bisnismaailmaan.